Ihmiset, jos muuta luulee, korvatunturi kuulee, korvatunturi kuulee. Reet matkaan kohta tunturilla tuulee. Mä hiihdin äsken ohi savukosken. Nyt tutun tunturin jo eessä näen. Jo kurkivan nään tontu punaposken. Kun kukkia mä odottamaan jään. Korvatunturi kuulee, korvatunturi kuulee. No, no mutta tulithan sinä! Ja minä, korvatunturin, aito joulupukki, tuon teille kaikille terveiset kotoani korvatunturilta ja julistan täten joulun ajan virallisesti alkaneeksi. Jaha. Noi. Onpas hyviä kiehissä. On. Kato. Kato, haako.